Lasse, moi. Tämänkertaisessa videossa mä näytän, miten saadaan tällainen tehokas agenttinen kehitysluuppi aikaiseksi. Eli laitetaan agenttikoodari tekemään koodia, mutta laitetaan se samainen agentti myös testaamaan sitä omaa koodia käyttäen selainta. Eli web-sovellusta rakennetaan ja web-selaimella sitä testataan, mutta samalla myös agentti seuraa serveripäästä virhelogia, ja jos siellä esiintyy vikoja, niin sitten ohjataan se automaattisesti niitä korjaamaan. Hypätään tuohon koneelle katsomaan, että millainen asetelma me saadaan aikaiseksi. Joo, aloitetaan hieman taustoista. Eli mä itse asiassa aloin tekemään tätä projektia, jossa yhdistetään kaksi Jira-appia, tai niin, että mulla on kaksi Jira Cloud-appia tehtynä, joissa toisessa on vähän hienompi UI ja toiseen haluttaisiin ne samat toiminnallisuudet, mutta siellä se taustajärjestelmä kutsut on eri tavalla, niin aloin tehdä sitä tällä OpenClawlla eli Moltbotilla, eli Claude-botilla. Ja se noin vuorokauden koodaili tätä mulle. Mä annoin sille promptina, että tässä on sulle 2 gittirepoa ja näistä pitäisi tehdä tämmönen merge. Kaikki kuulemma meni hyvin, mutta sitten vuorokauden jälkeen aloin katselemaan sitä, niin hirveän vähän se oli saanut mitään aikaisiksi, vähän UIta saanut nakerrettua yhdestä kulmasta kuntoon. Ja ajattelin, että no, tätä pitäisi varmaan konfiguroida sitten kaikkia näitä muisteja ja muita huomattavasti paremmalle tasolle, niin hyppäsin sitten tekemään tätä hommaa itse asiassa takaisin tänne Visual Studion puolelle. Ja tässähän nyt on tämä setup, eli mä oon tosiaan nyt ajan ihan Visual Studio kodella, missä mulla on GitHub Copilot ja siitä Claude Opus 4.5. Tän täysin saman homman voi tehdä Antigravitilla tai Cursorilla tai vaikka Kleinilla. En usko, että on mitään eroa oikeastaan. Se mitä tähän on tehty, niin on laitettu tämä MCP-serverin kautta tai serveritoteutuksena tämä Chrome, eli siis selain laajennus tavallaan, annettu sille agentille tällainen työkalu, että se voi käyttää selainta. Ja sitten sen lisäksi niin mä oon itse asiassa, tämä nyt on vaan spesiaali tähän projektiin, mutta noin niin kuin vinkkinä, jos vastaavallaista joutuu tekemään, niin annoin sille referenssitiedostot aina muutamasta muuttuneesta UI-tiedostosta, index.jsx ja pro.jsx ja sitten tämä backend-toiminnallisuus tuolla index.jss resolverina, niin ohjeistuksena sitten annettu tällä GitHub Copilot Instructions-faililla, joka nyt sitten eri työkalulla tehdessä olisi vähän eri niminen, mutta täällä on kerrottu, että tällainen niin kuin väliaikaisesti tämä otetaan myöhemmin pois, mutta selitetty, että mitä tässä niin kuin tehdään ja mitä nämä referenssifailit on, että tässä koitetaan yhdistellä 2 erilaista appia. Ja sitten miten tämä homma etenee, niin tässä nyt on esimerkkinä, mä haluan lähteä tekemään seuraavaa featurea, eli mulla on se appi on niin kuin tämän näköinen, eli siis jos nyt vielä peruutetaan vähän, niin Jirassa issueita eli work-itemeita, ja sitten kun me katsotaan yhtä work-itemia, niin tässä on tämä appi, joka siis luo testikeissejä ja niitä sitten AI:lla analysoi ja muokkailee. Ja tässä on nyt sellainen ongelma vielä jäljellä, että toi create-nappi ja testityypin valinta on disabloituna ja muutama muukin, niin lähdetään tätä korjaamaan. Eli heitetään tälle nyt vaan promptina, että toi create-nappi on disabloitu ja käy tsekkaamassa, että miksi on näin ja sitten ajat testit tuolla Chrome-selaimella ja sitten vaan laitetaan tosta hommat käyntiin ja katsellaan mitä tapahtuu. Tosiaan kädet voi irrottaa ratista tässä kohtaa. Laitetaan tosta vähän pienemmälle. Eli tosiaan tämä on startattu niin, että mä pyysin tätä agenttia käynnistää tämän tunnelin. Eli nyt kun me kehitetään tuollaista pilviäppiä, niin näähän pyörii kaikki siellä Atlassianin cloudissa. Ja tässä
kitissä tai työkalusetissä tässä Forgessa on mukana tämmöinen tunneli, eli me voidaan tavallaan ajaa sitä koodia tässä paikallisesti ja se ohjaa kaiken liikenteen tämän koneen kautta, vaikka itse Jira onkin tuolla pilvessä. Ja siitä on se hyöty, että me saadaan nämä virhelogit ja kaikki muut tapahtumat näkyviin täällä kehityspäässä suoraan. Ja tämä agentti kun käynnisti tämän tunnelin, niin se saa tämän terminaalin käyttöön. Ja tästä mä niin kuin tykkään GitHub Copilotissa ainakin mä oon saanut tämän toimimaan aika helposti niin, että tämä terminaali-istunto näkyy tässä suoraan, kun taas sitten Antigravity ajaa sitä siellä niin kuin taustalla. En ole ehkä vaan osaa käyttää, että sen todennäköisesti saa näkyviin, mutta ainakin tästä menee mukavemmin. Ja nyt me saatiin täällä jo selkeästi hommia aikaisiksi. Nappi tuli aktiiviseksi ja valintalistakin on tässä. Ja tätä selainta voi tosiaan tässä itsekin käydä vähän klikkailemassa, vaikka se on tuon MCP-serverin hallussa. Noin siis saadaan tuollainen peruskehitysluuppi aikaisiksi. Ja nyt seuraavassa esimerkissä niin on tällainen virhetilanne, eli saadaan se agentti tosiaan tekemään itse niitä korjauksia. Hypätään taas katsomaan. No niin, sitten löytyi vielä yksi bugi, eli tässä näkymässä, jos painaa tätä drop-nappia, niin pitäisi tämän testikeissin irrota tuosta parent issuesta, ja nyt meillä näköjään taas puuttuu tuolta tollainen funktio, niin ei kun takaisin agentti koodarin pakeille ja laitetaan sille tuosta kuvaus, että drop-nappi ei toimi, kun ollaan tuolla review-modessa modaali-näkymässä, niin tästä päästään sitten heti taas debukkaamaan. Tämän pitäisi olla hyvä esimerkkikeissi. A few moments later. Yes, ja näköjään valmista tuli. Käydään kokeilemassa. Eli AI review tuosta käyntiin ja se lataa nämä testikeissit ja sitten pitäisi tosiaan drop-napilla tipahtaa toi tuosta pois. Ei onnistu vieläkään. Mennään pistämään agentti hommiin. Test this. Drop the first test case. No, nyt me lähdettiin hyvään loopiin, eli saatiin tuollainen vikatilanne aikaisiksi ja nyt sitten työkalu lähtee oikein lukemaan API-dokumentaatiota. Se on oikein. Sallitaan. Aika pitkälle se pääsi niin kuin kunnon insinööri ilman manuaalin lukemista niin tähän asti. Mutta sitten delete-komento ei ollutkaan pääteltävissä, niin joutui lukemaan manuaali. Joo, tässä tosiaan niin Zephyristä on vaikka sama appi nimi, niin 2 eri versiota, Scale ja Essentials. Niin se nyt selvittelee näiden eroja tuossa selkeästi. A few moments later. Noin, kyllä se sai sen korjattua sitten. Pari iteraatiokierrosta siinä meni, mutta tässä on nyt hyvä esimerkki siitä, kun sen saa itse testaamaan, aiheuttamaan ongelman, selvittämään, miten se korjataan, kokeilemaan ja sitten lopulta korjaamaan sen. Kokeillaan nyt vielä käsipelissäkin toi. Kyllä, sinne lähtee. Ylimääräiset testikeissit. Noin. Eli sitten yhteenveto, niin tosiaan tuossa saatiin aikaisiksi se luuppi, jossa AI teki koodia, testasi itse ja kun havaitsi virheen, niin teki niitä korjauksia. Ja tämän kun saa tosiaan pyörimään sillai ilman, että sinne täytyy itse paljon osallistua, niin on todella tehokas malli. Ja saman tilanteenhan saa ehkä helpomminkin aikaisiksi, jos kehität vaikka Python-skriptiä, niin pyydät sitä AIta testaamaan se skripti tai tekemään testiskriptit sille pääskriptille ja sitten seuraamaan niitä tuloksia sieltä terminaalista. Eli ihan samalla tavalla voi sitten vähän niin kuin mielikuvitusta käyttäen niin mitä tahansa kehitystilannetta
nopeuttaa ja saada nimenomaan se AI korjaamaan niitä oman tekemiä virheitä, jos sellaisia syntyy. Hyvä. Pistä kanava tilaukseen ja seuraile muutenkin AI-kanavan tapahtumia tai käy tsekkaa vanhempia videoita. Siellä on hyviä vinkkejä kaikennäköisistä muistakin kehitysasioista ja palataan seuraavan videon kanssa tässä lähiaikoina.